Hyvät huomenet taas tältä kampaamolta. Ensimmäinen asia, mitä tänään ruvetaan tekemään, niin ei muuta kuin heitetään pyykit koneeseen ja siitä tää kuulkaa lähtee. Tässä on parikymmentä minuuttia aikaa ennen kuin sieltä ensimmäinen asiakas tulee. Ja mä en oikeastaan tiedä, että miten paljon mä ehdin tänään kuvaamaan, koska tää päivä on aika täyteen sullottu. Tässä on nyt ekana hiustenleikkuuta. Sitten on rakennekynsihommia ja muuta tämmöstä. Ja itse asiassa mulla varmaan päivä venähtääkin sinne, mitä mä nyt sanoisin, 7 tienoille ennen kuin pääsen täältä kotiin. Niin. Katsotaan, mitä ehtii ja mitä ei. Mutta anyway, tervetuloa mukaan. No eipähän jäänyt tästä päivästä kyllä paljon lapsille kertomista, täytyy sanoa. Meni meinaan sen verran nopeasti, että... Niin. Nyt se on, kuulkaa, kotilähöhetki. Kello on 6. Ulkona on ihan pussi pimeetä. Onneksi mulla on hyvät lamput pyörässä. Mutta heijastin liiviä, mä en tiedä missä ihmeessä se on. Et mulla pitäisi semmoinen haijasti vajas kyllä olla, mutta että missä se on menossa, niin se on sitten hyvä kysymys. Mun täytyy varmaan hankkia uusi semmoinen, koska se on oikeasti semmoinen, mikä näkyy ihan älyttömän hyvin tuolla ulkona. Joo. Mutta nyt mä lähden kotiin, mä näen samalla, että miltä näyttää sitten meidän noin. Jouluvalot. Mä en oo ite niitä vielä, niin kun, mitä mä nyt sanoisin, siis tieltä käsin nähnyt. Niin mielenkiinnolla oota, näyttääks ne miltä. Sisällähän ne näyttää tosi ihanalta, mutta mitä sitten ulkoa päin. Mutta nyt kotiin ja todennäköisesti salaatin tekoon. Arvakkaa mitä. Isäntä olikin järjestänyt yllätyksen. Se oli laittanut ruuat jo valmiiksi. Pus. Nyt se on ihan järkyttynyt. Et ei tarvikaan ruveta enää laittamaan. Jee. Ja Miikku. Kuulepas, neiti. Ei oo Miikun ruokaa se. Heppa. Hus. Semmosta. Ei muuta kuin vimppu. Tässä nyt tulikin yhtäkkiä tällainen jännitysnäytelmä, kun täällä tuli tää meidän hieno viritys alas, eli meikäläisen puskat lenti sitten täältä jouluvaloineen päivinään alas, kun noi verhonipsut ei nähtävästi nyt sitten kestänyt painoa. Niin, nyt pitäisi sitten keksiä, että millä ihmeellä mä saan tuo amppelini sitten ylös. Mistä niille keksitään koti? Tässä arvota keksii jotain muuta vaihtoehtoa, että millä saa noin amppelit nyt sitten kiinniteltyä. En tosin tiedä, että mikä se nyt mahtaisi olla, mutta otettiin nyt tääkin sitten pois tuolta, kun jos sekin päättää tulla tuolla alas. Ideoita. Arvakkaa, mitä täällä on tehty. Syyllinen ei todennäköisesti ole tämä, vaikka se vähän siltä näyttääkin. Eikä tämä. Niin. Merkku on ollut tällä kertaa ihan kiltti Merkku. Niin. Merkku on ihan iloinen Merkku tänä aamuna. Vaan se syyllinen on tämä. Niin. Meinaa mennä takaisin vaan rikospaikalle. Miu. Kun täällä meinas käydä selviissiin, että täällä meinas vanhukset jäädä ilman eväitä. Elikkä isäntä täällä ensimmäisenä aamutoiminnan nyt sitten kolovaili johtoja kasaan, kun neitokainen oli mennyt syömään sitten tuosta Hessu ja Mirkun ruoka-automaatista piuhan poikki, niin niillä onkin sitten semmoinen kiva yllätys aamulla, että ei ollut sen ruokaa ollenkaan.
Että kuulemma oli ihan näkemisen arvoisia naamoja ollut. Voin kuvitella. Mitäs teidän aamu alkoi? Elikkä nythän on siis heilähdetty torstain puolelle. Mä oon vähän tämmönen sateenhyssykeli. Saanko vettä niskaan, niin kun lähden tästä ajelemaan sitten töihin. Aamupala. Smoothiet. Ja kahvia koneeseen, niin eiköhän se siitä taas lähe. Lauri nyt tuossa yrittää häältää noita piuhoja vähän silleen niin kuin järkevämmin piiloa, että tää neitokaan ei niitä sitten syö poikki uudestaan. Saa nähdä. Et kyllä niin kuin tuntuu, että toi Hilmukka on kyllä semmonen ninja, että se kyllä onnistuu. Mokoma. Ei täällä muut ymmärtääkseni piuhoja syö poikki kuin se. Sitä on vaan palattu häpeilemättä rikospaikalle. Niin. Kuule, Helmo. Kun ne ei oo sun leluja. Niin, ja täällä Otsukekin kattoo, mitä tapahtuu. Mitä tapahtuu? Kauhan jännä. Niin. Et semmonen aamuavaus tänään. Mutta nyt tosiaan safkaa koneeseen ja kohti töitä. Mä pistän kamera hetkeksi latinkin. Niin, saatiin Hannan kanssa permis tehtyä. Kattokaa! Mitä hän toi mulle? Hän on siis tämmönen vintage-harrastaja. Tää on siis Avella Journal vuodelta 1967. Elikkä muotijuttuja. Kaikkea tämmöstä siis vanhaa. Vanhaa muotia. Hiusmuotia. Ops. Vaikka mitä ihanuuksia, täytyy tähän tutustua sitten, kun on aikaa paremmin. Että tämä on siis, ootapas nyt, mitäs? Tämä on varmaan siis, Joo, siis tässä on eri kielillä. Että siinä on niinku nähtävästi ruotsi, tanska ja sitten saksa. Ja toiseksi oli kähertäjälehti. Eli tämä on nähtävästi siis Suomen kähertäjäliiton julkaisu. Ja tämä on vuodelta 1960. Et tämä on ihan siis meikäläisen ammattilehtiä. Et Suomen hiusliittohan on nykyinen kähertäjäliitto, niin tää on sieltä. Vanhoja ilmoituksia, sun muuta. Kölnin vettä ja ties mitä. Sisämainoskilpiä. Tosi makeita. Kiitti, Hanna. Et oli aika hauska yllätys, täytyy kyllä sanoa. Nyt pannaan kähertäjälehdet jemmaan ja mä otan ja meen syömään nyt seuraavana. Ja tästä tuli yksi tatuointivarauskin, niin päästään tekemään tuossa ennen joulua vielä tatskaa. Ja tämän päivän eväänä, eilen kun tehtiin taas salaattia, niin kanasalaattia iso kipollinen. Ja siihen vähän öljyä päälle ja sitä tässä nyt sitten vedellään. Että on ihan haipakka päivä, että kiva, että on tällaista vähän niinku nopeampaa sapuskaa, niin ei mene lämmittelyyn sitten mulla aikaa. Oikein jees. Mutta bon appétit for me. Dödi. Asiakastyöt on tältä päivää saatunut tehtyä. Kello on 24 ja nyt mulla olisi seuraavaksi ajatuksena mennä pyörähtää tuossa RL. Mulla on siellä Mosaic Nail Professionalin
kynsi tuota paketti. Minä haen sen sieltä ja nappaan mukaan. Ja sitten sen jälkeen meikäläinen vaihtaa taas kamppeet ja lähdetään veivaa tuonne sumusateeseen liikenteeseen sitten, niin päästään isännän kanssa käymään kaupassa vielä tänä iltana. Että semmonen suunnitelma on nyt sitten. Päivä meni äkkiä, kivoja asiakkaita, kivoja töitä. Ei kerta kaikkiaan minkäänlaista valittamista ja jotenkin on niinku semmonen olo, että mitä ihmettä nyt on jo torstai. Tuntuu, että menee nämä päivät niin hirveän nopeasti ja jotenkin nyt varsinkin, ehkä toi pimeä tekee vielä enemmän sitä, että tuntuu, että menee kyllä nyt niin vauhilla, että huhhuh. Aika haipakkaa. Työkärryjen putsaus ja tällä viisiin. Sitten ollaan aika lailla ready to go. Katsotaas, mitä siellä pitää ihmislapsella olla mukana. No, tämä nyt varmaan ensimmäisenä, mutta... Ei tuu, eikä tuu, eikä tuu, eikä tuu, eikä tuu. Katsotaas sähköposti. Tuolla. Tää on lokerokoodilla. Sitten mä en tarvi kuin tän. Siinä se on. Katsotaas, mitä kaikkea tää mun plootikkoni on syönyt, ei mitä on taas tullut tilattua. Siis kynsitarvikkeitahan täällä nyt siis niin kuin on, mutta että lähinnä katson, että kaikki on niin kuin pitää ja on oikeat tuotteet ja on kaikki ehjiä. Sieltä meille tuli. Kiitos. Lämmin kiitos tilauksestasi, rakas asiakkaamme. Toivottavasti tuotteistamme on sinulle paljon iloa. Tuommoinen. Laskulippulapu. Täällä on pepuja. Mosaikin kristalli. Elikkä siis tahtoo sanoa, että tää on kirkas rakennekeeli. Sitten mosaikin baby boomer. En muistanut, että tämmösenkin tilasin, mutta tilasin näköjään. Tää on taas sitten kamogeeli, eli siinä pigmentti. Sitten akrylikeeli, akrygeeli mosaikilta. Tää on siis akryli ja geelin välimalli. Milky pink, eli tää pitäisi olla semmoinen pikkusen ihana läpikultava pinkki. Yksi Marianne karamelli. Sitten freshener, eli alusjuttuja. Ja sit mä oon tilannut useamman kappaleen erilaisia geelilakkoja. Chance. Neon sarjaa. Energizer. Tämä on punasarjaa. Art, sarjan suvi, kirkas oranssi, nude, no yllättäen nude on nude. Sitten clutch, tää on vähän pinkkiin päin menevä tommonen nude. Ja sitten on queens, tää on reflektoiva keelilakka. Tämmösiä tuli tilattua tänään, siis tällä kertaa. Et mä luulen, että mä nappaan nää matkaan ja taidan viedä nää kotiin, koska mä kumminkin teen sitten kotona kynnät viikonloppuna, niin testataan, mitä tapahtuu näillä. Näm näm. Hyvää Marianne. Nyt sitten paketti matkaa ja lähdetään ajelle kotiin. Sitä Marianneen hampaiden välissä. Ahneella. Tiedätte kyllä minkälainen loppu. Kauppareissu tuli hoidettu ja tiedättekö mitä?
Siellä oli halpaa kahvia. Oli 3,95 juhlamokkapaketti, niin me tehtiin vanha-aikainen. Ehkä siis tahtoo sanoa sitä, että leikimme kahta eri taloutta. Vähän huijattiin. Mutta me huomattiin siinä vasta sitten niinku ihan loppumetreillä, että siellä oli itse asiassa niinku 3 erilaista kaffetta. Että siellä oli perinteistä ykköspahtosta juhlamokkaa, sitten oli juhlamokka lempeä. Ja tästä luntataan, että se on nelospahtonen, eli vähän tujumpi kaffe. Ja sitten oli vielä kolmas, ja tämä on kolmospahtonen samettinen. Et näitä kahta kappaletta mä en ole maistanut, mutta varmasti maistetaan nyt sitten jompaa kumpaa näistä viikonloppuna, että nyt saadaan uusia makuelämyksiä. Ja sitten luonnollisesti myöskin tätä toista elämää, eli siriä näin niin kuin joulukaudella, eli klökiä. Ja mä itse tykkään tästä. Otso syö siellä isän sormia vissi. Mutta anyway, tykkään itse tästä Marlin perinteistä klökistä. Tämä on melkein kaikista parasta. Että tässä on silleen, että se on niin kuin yksi osa klökiä, 3 osaa vettä, niin tulee bueno. Tätä me on litkitty jo useampi purtila tässä niin kuin tämän syksyn aikana. Mitä sinä nyt hillut täällä? Mitä sinä hillut? Ai. Sä puret muakin. Ei saa kuule hillu purra. Niin, ei saa hillu purra. Niin. Otsukka. Otsalla on ollut ikävä, niin se tekee tihutöitä. Niin. Kohta pääset sylittelemään, kun mä menen neulomaan. Semmonen päivä nyt sitten tänään. Pahoittelut rapinasta, mitä kuuluu tuosta korusta. Mutta. Niin. Ei tässä varmaan tänään sen kummempi, että neulomisjuttuja ajattelin. Kello on nimittäin nyt 7 ilta osastolla, niin ei tässä sen ihmeempää enää varmaan jaksa ruveta tekeekään. Niin. Mä luulen, että mä päättelen tämän videon nyt sitten tähän tältä päivältä. Mutta oikein oli kiva, kun katsoit videon. Ota ihmeessä Metsin kanavaa tilaten, ellei tuosta vielä tehnyt. Me nähdään sitten seuraavalla videolla. Moikka!